No niin, se on ihan vaan Tero tässä, terve. Rauhallinen palauttava kävelylenki täällä Vuohimäessä, vähän poluilla, vähän tuolla rantojen lähettyvillä. Ihanaa, kun valossa aika on jatkunut näin pitkään. Ja tosiaan välillä pitää niistä palauttavista lenkeistäkin huolehtia, että on tiukkoja reeniä tässä arjessa, niin olen huomannut, että ohjelmassa lukeva palauttava 45 minuuttia tai 60 minuuttia rauhallista kävelyä, niin se tekee ihmeitä tolle lihaksistolle ja ylipäätään kropaalle. Se tavallaan, se on ollut oikein kova reeni, niin seuraavana päivänä, kun vähän liikkuu, niin sitä niinku suorastaan virkistyy ja reipastuu ja tietenkin tulla hyvä olo siinä, että se kova reenin jälkeinen tunkkaisuus, mikä seuraavana päivänä, tai sitä seuraavana päivänä usein vielä on, niin se niinku häviää tässä palauttavalla lenkillä. Mut tosiaan valona aika on jatkunut. Tosi kivaa olla tässä liikkua, kun on aamulla jo aikaisin melkein, sanotaan jo 7 aikaa valossa ja nyt on kello 4:15. Ilta, alkuilta, vieläkin on valosaa. Sitten mikä on ollut ihana, niin tosi upeita auringon nousuja, tosi kauniita auringon laskuja, varsinkin jäällä kävelyä, niin todella upeita, että jos sattuu hyvä aurinkoinen päivä, niin käykehän jäällä, se on se todella upea se auringon lasku siellä jäällä. Mutta laitanpas tähän nyt video vähän tuosta yhdeltä aamulta, oli nimittäin tosi kaunista silloin tuosta auringon noususta ja sitten laitan vielä sen jälkeen niin uutta otsalampua testaan, niin jos se valoinen aika loppuu, niin sitten sitä voi jatkaa otsalampulla. Tilasin tosiaan tommosen erittäin kevyen UM myös polkujuoksijoiden suosima Phoenix otsalampun ja testailen sitä tässä, kunhan pimmeä tulee. Poika on nyt tässä liikuntakerhossa. Käy hänet hakemassa ja vien tuo koiran tuohon sisään ja kotiin ja käyn testaa vielä vähän itsekseen tuota otsalampua, niin siitä sitten pienet maistiaiset. Mutta ensin se auringon nousu eräältä aamulta ja sitten otsalampu.
Tässä on minun vanha otsalamppu. Tämä on Tokmannin, maksikohan tämä 25 €. Ihan soiva peli tämäkin, tämmönen, missä on tämä päähihna vielä täällä. On ihan hyvin pärjännyt, mutta tämä välillä on vähän temppuilu, että se välillä sammuu ja ei ole kauhean hyvä akun kesto tässä näin. Niin ei voi sitten sitä riskiä ottaa, jos on tuolla vaikka kilpailussa juoksemassa yötä myöten, niin että sitten valot mennään pois, niin ajattelin, että ostetaan nyt vähän laadukkaampi lamppu. Tätä ei myöskään pysty sille oikein kunnolla säätämään. No, pystyy sinä nyt vähän kääntelemään tosta noin, mutta toi kuminauha on vähän tommonen rimpula. Mutta on se nyt tähän asti ajanut osansa. Sitten on tämä uusi Phoenix HM50R V2.0, eli päivitetty versio. Tämä on selkeästi pienempi, varmasti sitä kautta myös kevyempi. Myös sitten niihin Lumoniteen verrattuna tämä on lyhyempi. Taitaa olla vähän aavistuksen kevyempi. Lumoniteethan maksaa yli 100 € yleensä, missä on tämä irrotettava. Ja tämä nyt oli sitä 50-60 väliin siinä, vähän riippuen kaupasta. Ja tätähän pystyisi säätämään vissiin vähän paremmin. En onnistu oikein tässä yhdellä käällä, miten tää nyt olikaan, mutta. Se selvin tuosta. Noin, naps. Eli se on tukeva se paikka, mihin mie sen laitankin. Eli haluanko mie sohjoittaa sen alas vai haluanko mie sen näyttämään pitemmälle, niin se tukevasti säädetään tosta noin, kun tossa taas oli tommonen kuminauha. Ja tää oli tosiaan, niin tässä oli akun kestoa tais olla peräti, lukiiko täällä se, 42 tuntia tuolla pienemmällä teholla. Ja sitten jos laitetaan täysteho, niin sit olisi 1 tunti. Mutta se on ihan kuinka paljon halluu sitten. 700 lumenia, se on jo aika kirkas valokohta, myös se nähdään tuolla ulkona, että eihän sillä juoksulenkillä nyt tarvitse täydet tehot olla välttämättä. Sitten tässä on toi IP68-luokitus. Eli se on veden kestävä ja se on myös 2 metristä. Voi tippua alas ja se kestää senkin. Eli jos vaikka juostaa siellä, mietitään vaarojen maratonia, niin jos se jostain syystä lentää päästä ja tippuu sinne kivikkoon, niin se pitää sen sitten kyllä sietää. Sitten täällä on myös tämmönen pito. Mikä tää nyt on, pitonauha tässä sisällä. Tämmöstä jotta kumia. Tää on muuten tosi hyvä, kun mietin, että mitenhän tuo kestää sitten verrattuna tähän, kun tässä on tää päähihna. Ja tää ei joku tälleen, mutta kyllä mie luulen, että se kestää. Mutta lähdetään testaamaan. Pistetään ensin tuo vaeltaja päähän, katsotaan miltä se valo näyttää ja sitten lyhyen tämä päähän sen jälkeen. Nyt on siis vaeltaja. Tässä on 2 tehoa. Tällä on nähnyt ihan hyvin kyllä juosta. Lopas tuosta. Nyt on pois. Täällä nyt ei ole ihan pilikkopimmeä nyt. Pistetään päälle. Ja sitten vähän himmeempi. Ja kyllä tällä nyt ihan on kyllä pärjännyt. Että jos nyt haluu halvalla saa otsalampun, niin kyllä tää vaeltaja nyt ihan semmonen kohtuullinen on, mutta tosiaan kun itellä tää on joka aamu, joka ilta käytössä tää otsalamppu ja sitten noilla pitkillä polkujuoksulenkeillä, niin haluaisin sitten semmosen varman pelin hommata siihen. Mutta katsotaan, otetaanhan tosta toi vaeltaja pois. Noi. Ja tietysti tää kamera nyt, kun siinä on toi valotus, niin vähän vääristää tätä. Näin täällähän on jo aika pimmeä tässä kuitenkin. Valoa kohtuullisesti vielä näkyy, kun toi kamera nyt vähän vääristää. Mutta pistetään tämä päälle. Tästä pitää painaa pitkään pohjassa. Aha. Tässä on selkeästi tämmönen niinku kohde. Eli tässä niinku pitemmällekin osoittaa tää.
pystyisikään tästä nyt laittaa tehoa jostain lisää. Aha, nyt tuli vähän lisää tehoa. Painetaan vielä. No niin, taas tuli lisää. Eli se olikin toi heikoin teho oli se suurin piirtein yhtä tehokas kuin toi vaeltaja. Pistetään vielä lisää. Aha, eipäs ollutkaan. Nyt on tämmönen ihan himmeä. Joo. Tässä on vähän opettelua, kun tässä on useampi näitä eri asentoja. 2, 3, 4, 5. Okei. Okay. Elikkä 1, 2, 3, 4. Vai 5? No, joo. Montas kertaa mie painan? 1, 2, 3, 4. Ja sitten sammu. Eikä sammunut, kun tässä on pienvalo. Viinellä sammu. Ei. Pienä saa käyttää tätä. Meni turraamiseksi. Mutta joo. Kyllähän tässä mukavasti tätä valoa kyllä on. Sittenhän tämä pystyy myös ottamaan pois siitä. Ei nyt näy tässä näin, kun tämä valo on häirittää. Mutta niin kuin lumoniteen pystyy ottaa. Saisinko mie sen tästä? Ottakees vähän se. No niin, nyt se on siinä. Ja minulla on tuo vaeltaja otsalampu täällä päässä. Elikkä olisi pitänyt ohjekirja lukkea ensin. Huomasin, että kun minä painan kerran, niin ei tule mitään. Mutta jos minä painan pohjassa, niin syttyy se valo. Sitten jos minä painan lyhyesti, syttyy kirkkaampi valo. Anna, noin. Sitten minä painan vielä. Nyt se meni taas himmeemmälle. Joo, se on vähän säätämistä. Mutta kun minä painan pitkään tästä, niin se sammuu sitten. Näin se meni kiinni. Joo, mutta otetaanpas vielä toi noin pois tuosta ja pistetään sitten tuohon. No niin. Semmonen on fiiniksi, vaikka vähän turraamista oli tämän testin kanssa. Olisi pitänyt lukkea ne käyttöohjeet, niin kuin tuossa sanoin. Mutta ei se ole vaarallista. Pääasia, että lamppu on hyvä ja kevyt. Varmasti kestää päässä. Veikkaisin, että ihan hyvinkin sen melkeinpä lumonite verona. Tietysti puolet hintaa on vähemmän, että joku asiantuntija ehkä osannee siitä sitten sanoa, että mitkä on ne erot. 5 vuoden takkuu oli tällä Phoenixilläkin, että ei kai siinä. Mutta nyt tässä kohtaa saadaan tämmönen hieno valaistus tänne itselle ja toivotellaan kaikille hyvät viikon jatkot. Jatkan tässä kohti hiihtolomaa. Kiirettä pitää, mutta kohta saa levätä. Eipä tässä muuta kuin palataan taas. Heippa!